Come on. Come to dinner now, that's right. Well, it's good to see you again, dear. But don't dally, or that young girl might fall in the river. Don't say that. Hello, Granny. Mitä mummille kuuluu? Olisiko mummilla mitään tehtävää? My gentlemen callers don't come around like they used to. You took care of it for me, didn't you? Yep, that I did. Nice. Oh, you. You flatten me, Granny. Minä otan tuo. Tuskin haittaa. Mukava mummeli. Aina mukava käydä sille juttelemaan täällä. Tiedän mitä. Mitä tuota niin. Pientä semmoista questia saattaa olla niinku jotain kaupassa käyvä ostamassa tai ihan viemässä jotain sinne takaisin. En tiedä, mutta pientä questia kuitenkin. Mukava mummeli. What do we have? The Outsider! The heretic sees before his execution. For most, the Outsider is nothing but a child tale meant to instill fear of that beyond the family. The community. Ahaa, okei, semmonen lore-tyyli myöskin tässä haamassa. When I was young, my mother and I were on the run, moving from the village or sea town to the next, camping in the woods for weeks, always with the cursed overseers at our backs. At the night, she told me of her dreams, of the empty place where the outsider whispered to her. With each visit, her craft grew, until she could see through the eyes of mortals. And unlock a door or window latch from outside a house. I will find this empty place. Somehow the key to the open the void will fall into my hands. In time I will learn the secrets and he will call to me as he called to her. Call me a heretic for my studies. Drag me to your cold stone cell. Whip my flesh and put me on trials and apoptosis. Burn my body to ash, but I will continue to seek the realm of which my mother spoke. It's my life's meaning. Mielenkiintoista, mielenkiintoista. Elikkä sekin on tavallaan ollut semmonen, wow, Granny. Maybe not, maybe not. Olemme ihan hyviä ystäviä, mutta emme nyt niin hyviä ystäviä, please. Please. Tuo lore-tyyli, tuo alaku, että se oli vain, millä peloteltiin lapsia tai jotain tommosta, niin ahaa, tuo on kuullut monesti muissakin lore-pätkissä. Very interesting, very interesting. Takas Nikki. Ja myöskin... Noniin! Jollakin taas. Radalla taas. Joo! Voi herranjestas. Älä ota enempää. Ihan herranjestas oikeesti. Oh my fucking god. Granny! Kutsun niitä pikku lintuja tai jotakin apuun tänne. Herranjestas, mä en tykkää yhtään noista. F5, ja nyt ruvetaan kahtelee. Mahdollisimman nopea reitti pois. Okei, tää on vähän parempi jo. Should we gather for whiskey and cigars tonight? Indeed, I believe so. What? Kuka ja missä? En tiedä. Minä menen itse tuon. Mahdollisimman kauas tuon. Ah, se tulee tänne! Okei, okay, nyt ollaan taas kartalla. GPS heräsi. Plim! Olet täällä. Oh, really? Oh, God. Please. Come on. Hyö hälekkari! Bone Charmi vaan, sitä mä lähden erikseen metsästämään, koska joo, kyllä te tiedätte. Ei se on niin justiisa. Come on, Korvo. Et sä oo siinä jumissa. Okei. Okei. Okay. Pieni mahdollisuus on päästä karkkuun. Tai sitten ei! Mitä? Ei! God damn you!
Voi. Miksi mä en voi liikkua? Ne haluaa murhata mut. Nytkö on aika? Pitääkö ruveta itsepuolustusta harrastaa? God fucking dammit, that's the last of you! Saakeli vietä. Siihen loppu. Fuck you! Mä kyllä luuttaa sinutkin. Itse puolustusta ainakin harrastettava, jos ei mitään muuta. Get the fuck out of my face! Joo, käytetään. tuo. No niin, menehän korva. Semmonen pieni herpaderp. Sinäkin voit mennä helekkariin siitä. Itsepuolustusta kuitenkin. Nuo oli niitä, jotka murhas tuota niin. Oli ainakin mukana murhaamassa Emperorin, niin kyllähän me nyt niitä rangaistaan, kun ne kertaa yrittää meikäläisenkin murhata, niin God damn it, siinä vaiheessa loppuu. Loppuu tuota niin hiippailu ainakin uitten hahmojen kanssa. Joo, mennään sinne. Viemään tuota niin Slackjoville koodi, että olepas hyvä. Ja sitten toivotaan, että se pitää sen tuota niin sopimuksensa. Nyt tossa ei ollut sitä seinää, vata hella. En tii. Slackjaw, siet. Hoppla. Hei. Tulin käymä. Kai sä oot siellä, oot sä siellä. 22 metriä, no niin. Slackjaw! Hello mate, missä näot? Siellä näot. Mulla on sulle tuliaisia yksi pikkunen koodi tuota, niin mitä ei. This is the combination to the art dealer's safe. You brought me the numbers. I've been yes. After this combination for months. If you ever need steady work, you come see me. Slackjaw knows a good man when he sees one. It's only natural that you'd be curious about what I intend to do with the Pendletons. No vähän juu. See, the Pendletons got these rock mines. Have hundreds of souls working down there half a mile deep below ground. So I'm gonna shave their heads and cut out their tongues and put them in one of their own stinking mines. From a different angle. Wow. Damn! Targets neutralized. Pendletons menivät kirjaimellisesti maan alle. You, sir, are a genius. Mahtava. Häiritsevän mahtava idea sulla. How the fuck? Mahtava, mä tykkään. Antaa maistaa omaa lääkettään. Tai kaivaa omia kiviä. En tiedä, mutta kuitenkin. That's so fucking awesome. Toivottavasti hänen kanssa tehdään vielä lisää bisnestä, koska... Damn son. Mitä? Minä vaan, älä välitä. Joo. Mä tiedän miksi mä täältä kuljen, mutta tämä nyt on jäänyt. Tämä ninjailureitti. Ihtälä. Mieluinen kulkee. Wow, ellei mennä noin reunalla kuitenkaan. Mieluinen kulkee. Come on, korvo. Mieluinen kulkee. God damn it, onpa vaikea. Mennään. Ei. Mennään. Ja sitten... Sitten mitä? Varmaankin mennään... Tuota niin... Meet Emily. Return to Samuel, meet Emily and Samuel at the boat. Sehän me tehdään. Paljonko meillä muuten oli powereita, runeja? Kaksi edelleen, joo. Bonnet charmeja. Throwing hand. You throw carried objects a bit further. You find ammo. Joo. Suht turhia tähän mennessä vielä tullut, mutta ei se haittaa. Entering hostile zone! Oh no, what we gonna do with this shit? Hei! Sun pitäis tonne asti yltää tästä. Fine.
Wow. Yritän edes mies. Ei mistään tuolta näköjään, okei. Mennään täältä, koska täältähän me on ennenkin menty. Toivottavasti ei tule enää mitään tyyppejä meitä häiritsemään, koska mä haluan hoitaa tämän mission nyt loppuun asti ja... Hei! Sulla oli edelleen muuten jotain luutattavaa. Voinko mä sen nyt ottaa näin lopuksi? Eikö se ole jo ammoa, hö? Voi ettekö olisi aikaisemmin tajunnut lukea, että mitä mä ensinnäkin yritin ottaa. Hyppidyrp. Ja se haittaisi mun justiis. It's that guy! En mä nyt... Haluaisinko? Kyllä mä voisin käydä kokeilemaan, että olisiko sulla mitään uutta. Hello there, Griff! Want to look at some of the things I've found? Good prices, I swear. Let's see what you got, scavenger. Mitä täältä löytyy? Elixir, card bullets, blueprints, sakolo formula, sleep darts, rewire tool. Pierre can use this to distill a liquid health and red plague. Meillä on kuitenkin yli 2 tonnia massia, mitä helkkaria. Ihan hyvä määrä. Mutta ei sulla nyt hirmusti kyllä mitään semmoista ollut, mitä mä haluaisin. Tuo on ehkä ainut. Ja kuitenkin sitä health potioneita löytyy tuolta kentältä. Että jos sulla löytyisi tyyliin vaikka siihen... manapotioniin, niin sitten mulle kelepaisi. Joten mä en tuota tarvitse. Sorry, mate. See ya. Tällä kertaa kaan. Ei löytynyt mitään. Saanko me tonne mennä? Art dealer's apartment key needed. Okei. Key needed, mutta olisiko tuonne päässyt jostakin muuta kautta, koska meillä nyt kuitenkin on tiedossa se koodi. Jos me olisi itse sieltä ehkä saatu jotakin haettua. En kyllä tiedä. Samuel and Emily. Hei, come on. Mitä? Vaikka tuosta. Whatever. Come on. Siinä se oli. Noin. Ei liipannu ees läheltä. Ihan vähän. Mä pystyn näinkin mennä. Tää on ihan hyvä. Ei mun tarvi tuota asetta koko ajan pitää esille, joten... Joo. Missä se oli? Tuolla. Okei. Okay. Voitais käydä tämäkin disarmaan tästä. Noin, nyt on rauha maassa ja sitten ripusta. Kaikilla täällä asukkailla. Opla. Häh? Huh? Mut jää. Yeah. Olisiko täällä ollu? Siellä oli vaan Bone Charmi, okei. No varmaan kahtoo tuolla, what the fuck are you doing? Tule nyt, let's get out of here, man! Come on, man, let's get the fuck out of here! Kyllä me lähetään, kyllä me lähetään. Huh? Oh fuck. Se oli nopea erkaantuminen paikan päältä. Huh? Joo. Eiköhän me olla valmiita lähtee, Samuel. Corvo, you must have worked wonders out there in the city tonight. I can't believe my old eyes. Yes, let's Emily. Let's get Emily back. Ei se ollut edes vaikeaa, no olihan se vähän se haastava. Ihan hyvin. Oo, 2 saavutusta, mitkä ei välttämättä näy, mutta saavutus Faceless ja Spectre, en tiedä. Hostile Skillet 2, mutta niin mä päätin tehdä. Koska ne tuli mulle ryttyille. 2 runea jäi puuttumalla. God damn it. Voisi niinku replay-missioninkin ottaa, mutta ei mä rupe. Continue! Kyllä se näillä menee, kyllä se näillä menee. Ihan hyvin, ihan hyvin. Ensikertalaisena tuokin alue. Mahtava peli, tässä on niin paljon replay-valueta oikeesti. Sitä ei välttämättä kaikkia nyttekään edes hoksaa, mutta esimerkiksi tuo, että pyrkii perfektionismin tavoin kaikki löytämään. Ah, home sweet home. So did the business, did you, Corvo? I'm not one to speak against my betters, Maggie, but if anybody ever deserved their fate, it was those Pendletons. What business are you talking about? Oh, I, grown-up business, girl. Yes. Ladyship. Forgive me. It's okay.
I've heard a lot of grown-up business at the Golden Cat. Oh. I should concentrate on piloting this boat. Aina niin hieno näkyy tää. Welcome home, my lady. For now, you're home. Wow, upeeskene. Oh. Young Lady Emily, I'm Callista. I'll be caring for you and schooling you while you're with us. Pleased to meet you. As am I. Would you like to see your room in the tower? Can I see it? Yes, you may. You'll get to see it all. The entirety of the Hound Pits. Good. I think I'll like it here. I'll go with Callista, Corvo. I'll see you later. Bye-bye. Pidä huoli itsestäsi. Äläkä jää kiinni joka paikka. You do not fail to impress. Armed with a blade, you change the course of the city forever. Thank you. And with the Pendleton twins gone, our own Lord Pendleton will assume their votes in Parliament. Thank you. One night, you've done more than most men do in a lifetime. I need to speak to you soon. But for now, Lord Pendleton requests your attention. All right. Hienosti meni, upeasti meni tää questi. Mä tykkään todella paljon, todella paljon. Oi että. Oh man, tää on edelleen. Aina vaan hienompi tää peli. I don't know. Tää yllättää joka käänteessä. Tää on upeasti kehitelty tää peli. Tarkistetaan vielä. Yep, there's nothing. Vähän sen verinen miekka, mutta onneksi ei haittaa. Se voidaan kyllä putsata myöhemminkin. Pidetä vaan pois. Oho. Joo, mennäpä. Lord Pendleton, mennäpä hänelle juttele. Vielä keretään se hoitaja. Mä veikkaan, että sitten pistetään pausille. Tää meni huomattavasti nopeammin tää keissi. Mahdollisesti sen takia, että mä en jäänyt tuonne turhaan derppaille ja pööpöille ja miettiä, että mitä mun pitää tehdä. Mutta oh well, oh well. Nää tästä näin vähän nopeampaa tota niin. Lord Pendleton? I have bad news. Corvo, the Loyalist Conspiracy thanks you for your work. I don't know if I can. My own brothers. I know. We never believed that you killed the Empress. It made much more sense that the Royal Spymaster, now the Lord Regent, was behind it, aided by some of his key allies. We spent a lot of money and exposed ourselves to great risk in getting you out of prison. But we did it because we believe that you're the one that can make the difference. Oh. Kiitoksia. And Havelock's looking for you. Havelock's looking for me. No kaikki nyt haluaa mun kanssa jutella. No älä mitään, mä suoristin ne sun veljes, ne tekee tällä hetkellä kunnollista miehen työt. Okei. Okay. Havelock. Edelleen se avain tonne kämppään. How the fuck? Tai jos nyt tyyliin pääsis jostakin korkeampaa menemään. I wonder. Se voisi olla yksi keino. Mutta mistä korkeampaa? Jos yhtään mistä. What's this? Nothing! What is this? Ehkä. Ei se ole kyllä yhtä ikkunaakaan auki. No goddammit. Mystinen, koska mä vähän väitkaan, että siellä jossakin... Mikä mä tästä kulmaankaan takkana. Nope. Että siellä voisi olla joku paikka. We can give you the tour later, when you've rested. I was wondering... Do you think my mother is really dead? I saw her get stabbed, but maybe she was still alive and got better. Is that possible? I'm sorry, Emily. But no. She did not survive. Oh. Did you go to her funeral? Was it fancy and beautiful? A train of carriages rode through the city. It was very beautiful. Flowers everywhere. And thousands of people wept because they will miss her. I wish I could have seen it. Oh, damn. I'm sorry, dear. Damn!
upeasti kirjoitettu tarina. Tuotakaan ei olisi välttämättä tiennyt, ellei olisi käynyt vähän sen aikaa täällä sniikkailla. Just maybe. Mahdollisesti, jos täällä on joku paikka. Jos ei ole, niin tämäkin oli aika turha. How the fuck? Onko sinne täältä kaukais mahdollista päästä mistä? Musta tuntuu, että mä vaan pöpöilen täällä turhaan, koska täällä tulee jo raja vastaan. Kyllä se taitaa olla turhaan pöpöilyä. Mutta sitähän minä teen parhaat. En oikeastaan. Oh well, whatever. Kauankohan me muuten on nauhoiteltu? Me! Ketkä me? Ihan sama. Kauanko tässä on pelattu? En tiedä, mutta mennään vielä juttelemaan Heivlogille ja Martinille ja... Unbreakable Royal Office. Kene... Oh, okei. Okay. Kenen hän? Joo. Mutta joo, mennään heille vielä tässä juttelemaan ja... Sitten varmasti... Laitetaan pikkuhiljaa laittaa paussille. Mitä tossa? Ei. All right, good day, sirs. Martin's devised our next move. There's a footnote in Campbell's journal that tells us the Lord Regent's mistress sat for a portrait with Sokolov, the painter and royal physician. He'll be able to give us her name. Sokolov lives on Caldwin's Bridge about half the time, out over the river. The catch is that I'm afraid you've got to head out right away while Sokolov is at his apartment on the bridge. Samuel can get you close to the bridge, but you'll have to find Sokolov. Bring him back here intact, and it'll enable us to make our next move. I can't believe what you've done so far. Escaping from Coldridge, taking down the High Overseer, recovering Emily. You make this old military man proud. That's it, then. Thank you. All right, meillä on seuraava missio. The Mad Genius! Pitää etsiä. Port Samuel's boat for Coldridge Bridge. Ja pitää lähteä hakemaan tosiaan Sokolov! Sokoloviahan me lähdetään kyllä hakemaan ensi kerralla Dishonored-pelaamisessa. Joo, pienempi, lyhyempi sessio tällä kertaa itsellä, mutta no, ei se mitään, kyllä tähän tullaan suht nopeasti palaamaan. Sen verran koukuttunut tähän peliin nyt, että kyllä tätä pitää kokea. Ja nauhoitella niin kauan, kun rauta on kuumaa ja ruveta takoomaan, eikä siinä mitään muuta. Sokolovin metsästys. Hei, me saatiin Emily kotiin! Saatiin se turvallisesti tänne. Tehtiin se, mitä oli tarkoituskin tehdä. Pelastaa Emily. Hyvä, että se meni nuinkin mutkattomasti. Vähän sen meinattiin välillä ja silloin tänne jäädä kiinni, mutta kuitenkin loppujen lopuksi se meni hyvin. Jep, mutta kyllä meikäläinen rupeaa nyt tallentelemaan ja pitää jonkinlaisen paussin tässä Dishonored-pelaamisesta, mutta tosiaan kyllä me tässä äkkiä tullaan takaisin ruutuun, sen tulette huomaamaan. Jep, jep, mutta juu, eikä sinne tältä erää armukittaa kuittaa. Kiitoksia oikein paljon seurastanne. Over and out.